Mitä herra? I thank God. Kiitän Herra hänen armostansa. Herra on hyvä. Hän on aina hyvä isä. And I thank God for Pastor Asko and my sister Kirsti. Kiitos Herralle pastori Askosta ja siskostani Kirsistä. Pray for me. He rukoilivat puolestani. 2 weeks ago I was in the hospital. Jouduin sairaalahoitoon. Peijaksen sairaalan. And I have had a palpitation. Minulla oli sydämen tykytys. And God is wonderful. Mutta Herra on hyvä. Because I'm not. Amen. Koska olen täällä nyt läsnä ja. And she suis à bon santé. Ah, ja minulla on hyvä terveys. Amen. Alleluja. And this period is the period to celebrate the resurrection of Christ. No, tänä ajanjaksona me juhlimme meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ylösnousemusta. Is power. Ja siinä on voima. Amen. Halleluja. Amen. From the resurrection is very powerful, very powerful. Niin, jos jostakin asiassa on voima, niin Jeesuksen ylösnousemuksesta. Because from there everything is was done. Ja siellä kaikki toteutettiin. Let's read in Romans 8. Roomalaiskirja luku 8. And the 11. Ja jakeesta 11. What the Bible say? Mitä Jumalan sana sanoo meille siellä? Bible say, and if the spirit of him who was raised Jesus from dead is living in you. Jos nyt hänen henkensä, hänen joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä. He who raised Jesus from the dead will also give life to your mortal body because of his spirit who lives in you. Niin hän, joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen, on eläväksi tekevä myös teidän kuolevaiset ruumiinne henkensä kautta, joka teissä asuu. Amen. What is the same that? Miksi hän sanoi? Mitä tämä tarkoittaa? It means in Christ. Kristuksessa. You never die. Kristuksessa sinä et koskaan kuole Kristuksessa. Even you die physically. No vaikka fyysisesti. But God have a power to go and raise you from the dead. Mutta Jumalalla on voima herättää sinut kuolleista. Because the world's many experience in Bible. Raamatussa on paljon esimerkkejä kuolleista herättämisestä. And also that until Jesus Christ the experience is manifest. Sorry. Until Jesus Christ come to take. Niin, kunnes Jeesus Kristus itse tulee hallitsemaan ja vallitsemaan. The experience of resurrection is manifest. Mutta sitä ennen nämä ylösnousemus, voima, kokemukset manifestoituvat. Is a spirit of power. Kyseessä on hengen voima. Spirit of life. Elämä, elämän henki. Is a spirit of liberty. Vapauden henki. Because from there, Holy Spirit doing things for our good. Sillä Jumalan henki tekee asioita meidän eduksemme. Meillä on hengen tuoma uusi elämä. And that Holy Spirit is capacitating us. Pyhä henki on meidän voimavarustuksemme ja meidän kapasiteettimme. Good things. Hyviin asioihin. And let's go to John. Otetaan Johanneksen evankeliumi. John 11. Johanneksen evankeliumi luku 11. If we go to 25.
5-26, what Bible say? Listen very careful. Tässä Jeesus herättää Lasaruksen luvussa 11 ja 25 ja 26. And I know you know this verse and you know that, but listen. Rakkaat, te tiedättekin tämän tosi tarina, mutta kuunnelkaa. Bible say, Raamattu sanoo, Jesus said to her, Jeesus sanoi hänelle, I'm the resurrection and the life. Minä olen ylösnousemus ja elämä. The one who believes in me will live. Se, joka uskoo minuun, se elää. Even through the death. Vaikka olisi kuollut. And whoever lives by believing in me will never die. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Uskotko sen? Do you believe this? Uskotko sen? Amen. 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 That is wonderful. Tämä on aivan ihmeellistä. I was studying this. Opiskelin tätä Raamatun kohtaa. Because always, if some inspiration come to me, even I read that 100 times, then I must go deeply and deeply and deeply to start again. Niin, itse minulla on sellainen tapa, että vaikka olisin lukenut jonkun kohdan satojakin kertoja, haluan mennä syvemmälle siihen asiaan ja herantaa minulle valaisua. And here Bible say, tässä Jumalassa sanoo, the resurrection and the life. Minä olen ylösnousemus ja elämä. The one who believes in me will live. Se, joka uskoo minuun, se elää. What is me? Mitä tämä tarkoittaa? Because Jesus is the resurrection. Koska Jeesus on ylösnousemus. And the resurrection is linked to belief. Ylösnousemus ja usko liittyvät toisiinsa. Why? Miksi? Because if you don't believe about the resurrection, the power of the resurrection don't manifest in you. Rakkaat, jos et usko ylösnousemukseen voimana, se voima ei silloin manifestoitu sinun elämässä. But if you believe, mutta jos sen sijaan uskot, you see that power start to manifest to you, to your life. Niin se voima alkaa myös toimia elämässä. Because everything is belief. Kaikesta on kyse uskon luottamuksesta. But if you don't trust, jos et luota Jumalaan, that's what you don't believe, se mihin et usko, is nothing to you. Niin eihän sillä ole sinulle merkitystä. Because you don't believe, koska et usko siihen, it can't do nothing in your life. Niin siinä ei sinulla ole uskon aluetta siinä, että se voisi toimia elämässäsi. For example, healing. Esimerkiksi parantuminen. People who believe in healing. Ihmiset, jotka uskovat parantumiseen. The power of healing. Parantumisen voimaan. You will see that spirit of healing is going to manifest in his body and he can receive quick the healing. Ja henkilö, joka uskoo siihen, niin se voima alkaa vaikuttaa hänen kehossaan ja hän ottaa nopeasti vastaan parantumisen. But if you don't believe, mutta jos et usko parantavaan, Jumalan parantavaan voimaan, nothing happened. Ne ei mitään tapahdukaan. Amen. Pastor Asko was sending to me the prayer. Pastori Asko lähetti rukouksensa minulle. Then I was listening that many times. WhatsAppissa ja kuuntelin sen monen kertaan sairaalassa. Then when I listen many times, I will receive peace. Amen. Ja kun kuuntelin monen kertaan hänen uskon julistuksensa parantumisen alueella, rauha alkoi virrata minun kehossani. Because I was believed to that prayer. Koska minä uskossa otin vastaan tämän Askon rukouksen. Then it manifest. Ja sitten se tuli todeksi ja minä paranin. That's why when I go deeply. No nyt kun menemme syvälle Jumalan sanaan. I understand more. My spirit opened more. Let me tell me resurrection is to believe, to faith. Ja tämä asia on minulle auennut. Ylösnousemus on todella
syvästi kiinnittynyt uskoon ja uskon lahjauksiin. And the uskon voitavuuteen. And also is the spirit of life. Ja kyseessä on elämä, elämän henki ja usko. Because Bible said clearly, even you die. Katsokaa tätä jaetta 25, joka uskoo minuun, se elää vaikka olisi kuollut. Even you die. Vaikka kuolisitkin. People can say, oh, this is crazy, it's crazy, this is crazy. But it's not crazy, it's the truth. Tämä on totuus. Tämä on totuus ja ei tässä ole kyse mistään harha-asioista. Because the word of God is the truth. Jumalan sana on totuus. And if is the truth, we must to believe it and we must to take it. Kun me uskomme siihen, niin me otamme sen vastaan uskossa. When you believe and you take it, then it become a part of your life. Ja näin tästä tulee osa sinun elämääsi, ylösnousemus voima on osa sinun elämääsi. Brothers and sisters, rakkaat veljet ja sisaret Kristuksessa. Jesus was suffering. Jeesus kärsi for you and for me. Sinun ja minun syntiemme tähden. Because he want to give and we have a new life. New life. Ja meillä on uusi elämä hänessä. And then that new life, what we have because of Jesus. Tämä uusi elämä, mikä meillä on Kristuksessa. And now we come to represent God in the earth. Ja nyt kun meillä on ylösnousemusvoima, me edustamme Jumalaa maan päällä. Because you have that light. Sinussa on tämä valo, what is shining to you. Joka loistaa sinun kauttasi, Kristuksen valo. When people see you and say, oh, this is the child of God. Ja ihmiset voivat tunnistaa, tämän täytyy olla Jumalan lapsi. That's why we must reject everything what don't give God glory. We must reject that. Meidän tulee kaikki se hyljätä, mikä ei tue Jumalalle kunniaa. Only we must take things by the will of the word of God. Ja meidän tulee Jumalan sanasta ottaa vastaan Jumalan tahto. We must reject everything what is not give glory ja to God. Kaikki se, mikä ei anna Jumalalle kunniaa, se meidän tulee laittaa sivuun. If people see you, you see your face is shining because of glory of the word of God, because of glory of Jesus Christ. Eli sinun kasvosi tulee loistaa Jeesuksen Kristuksen valoa ja ylösnousemusvoimaa. Because from you it's life. What people don't have, you have that. Sinulla on tämä elämä, sinulla on valo. It's like you have a bank card. Aivan kuin sinulla olisi pankkikortti. And you go to distributor. Ja menet nostamaan. And you must put your card. Niin sinun tulee uskossa tietysti toimia siinä, laittaa se pankkikortti sinne. When you put, then you, I need 20 euro, 50 euro, 100 euro. Ja nostat sen, mitä tarvitset, 20, 50 euroa tai jopa 100 euroa. And you receive that money. Uskossa nostat sieltä. If you have the money there. Jos sinulla on rahaa siellä. Talletettuna. And then we are like a distributor of the word of God. Ja samoin me jaamme Jumalan sanaa eteenpäin. We are the distributor of the word of God. Mekin jaamme näitä hyviä asioita Jumalan sanan aarteita eteenpäin. People on the earth hear God with us. Ja meidän tulee olla lujia ja rohkeita täällä maan päällä. People of the world. Maailman ihmiset hear about God. Ja he kuulevat, me olemme niitä, jotka, joiden kautta he kuulevat Jumalan sanaa. That's why it's important to meditate the word of God. Siksi rakkaat on tärkeää mietiskellä Jumalan sanaa. When you meditate the word of God, kun sinä mietiskelet Jumalan sanaa, always you are like a distributing
The word is coming in you. When you open your mouth to say, you will have something to communicate. Eli kun sinä täytät itseäsi Jumalan sanalla ja sanalla ja sanalla, usko tulee kuulemisesta ja sitten sinä voit välittää sitä aina tarvittaessa eteenpäin. Amen. Amen. That is very important. Tämä on erittäin tärkeää. You meet your friend. Kun tapaat ystäviäsi. Yes, we talk about everything. Tietysti puhumme kaikista asioista. Drink cafe, we drink cafe. Voimme mennä kahville ja ihan puhua arkielämän asioista. But it takes 5 minutes to speak about God. Mutta erota siitä vaikka 5 minuuttia ja puhu ihan Jumalan sanasta asioita. Amen. Amen. Because you don't know what is me. What you speak, Holy Spirit put in your mouth, is his need, then it's comforting. Eli se sana, minkä olet tallettanut jo aiemmin, niin se sana tulee sinun suustasi ja tuo hänelle lohdutuksen, kun sinulla on sana sisimmässä. That's why we need to exhort each other. Näin me rohkaisemme toinen toistamme. We need to share the Kristuksen ruumiissa meidän tulee rohkaista toinen toistamme. That is the family of God. Ja tämä on todellinen Jumalan perhe. That's why the power is in the word of God. Ja voima tulee uskosta ja Jumalan sanan kuulemisen kautta. And Jesus is the resurrection. Jeesus hän on ylösnousemus. And life. Ja elämä. From there, everything is that we celebrate. Victory. Mehän nyt juhlimme Jeesuksen Kristuksen voittoa kuoleman yli. Victory, what we say. Tämähän on voiton juhla, ylösnousemus juhla. Amen. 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 Let's read the last and then we pray. Ja otan viimeisen Raamatun kohdan ja sen jälkeen me rukoilemme. Let's read to Philippians. Filippiläiskirja luku 3 ja jakeesta 10. What the Bible say? I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and the participation in his suffering, becoming like him in his death. Jakeesta 10 luku 3. Tuntuakseni hänet ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja hänen kärsimyksensä osallisuuden, tullessani hänen kaltaisekseen samankaltaisen kuoleman kautta. Amen. Amen. Hei, nyt ei pitäisi puhua puhelimessa, kun Chapman julistaa. Tää kuuntelee Soilio täällä. Ah, okei. Okay. Hän kuuntelee, kun sä puhut ja hän puhuu. Hyvä, joo. Hyvä, sitten jatka vaan. People of God. Jumalan kansa. The Bible is so clear. Raamattu on hyvin selkeä. And that Paul was saying that. Because Paul always writes to the Christian people to ever sit where they are. Paavali aina kirjoitti kristityille nämä kirjeet aina siihen tilanteeseen, missä he olivat nämä seurakuntakirjeet. Because Paul, it was one of the apostles who was burned. Many church. Ja Paavali oli tämä henkilö, joka oli apostoli ja hän rakensi monia seurakuntia. And they have a grace of God. Ja hänellä oli Jumalan arvo. Paljon ilmestystä jakaa Kristuksen ruumiin. And there was writing to Philippians about the resurrection. Ja tälle Filippin seurakunnalle hän kirjoitti ylösnousemuksesta ja Kristuksen tuntemisesta. And they say, I want you to know what is of the power of a resurrection. What is the power? Ja hän halusi kertoa heille, kuinka hän on omakohtaisesti oppinut tuntemaan Jeesuksen ylösnousemuksen voiman. Don't forget. Rakkaat, emme saa unohtaa. Pietari. Also. Make this experience of a resurrection. Pietarillakin oli tämä kokemus ylösnousemusvoimasta. With Tabitha. Niin, hän käytti tätä auktoriteettia Tabithan kuolleista herättämiseen. Pray, Bible said,
When they call him, and he come, and he see, doctors was lying there, and the woman was crying. He just said, go out. Why he said go out? Because he want to be alone and concentrate in prayer. And they pray. When they pray, and they call Tabitha. And Tabitha opened their eyes. And they, this, the experience of the resurrection. Eli Pietari herätti tämän Dorkaksen toiselta nimeltä Tabitha kuolleista. Hän laittoi, pyysi kaikkia lähtemään pois ja itse rukoili polvillaan saadakseen rauhassa kokea Jeesuksen Kristuksen ylösnousemusvoiman ja sitten hän herätti tämän tytön kuolesta, tai naisen kuolesta. Many years ago, about 25 years ago, noin 25 vuotta sitten, in Kenya was one pastor was dying. Keniassa menehtyi tai kuoli eräs pastori. I think you know this story. Te ette tiedättekin tämän. And the Bonke was there. Or Nigeria. Aha, Nigeria, please. Yes. Bonke. Yes. Sorry. No, that was nothing. It's a yes, Bonke was there. Joo, eli yksi pastori menehtyi Nigeriassa, Daniel ja Bonke oli siellä kiertueella. And then, when he died, and then why he say, no, no, my husband didn't die. Niin tämä vaimo ei suostunut ottamaan tätä kuolin ilmoitusta vastaan. Because that God didn't tell me like that. This what God tell me is different what we see now. Of course he died, but God told me he never died. Niin, eli tällä vaimolla oli sellainen käsitys, että hän saa miehensä takaisin uskon kautta ylösnousemuksessa, siis nyt ylösnousemuksessa. Hän koki, että tämä ei ole se miehen aika lähteä. And after many days, they take the body in the closet where it was Bonke. Ja monen päivän jälkeen siis tämä henkilö on jo balsamoitu, niin hänet vietiin tänne Bonken evankeliumissa ristiretkelle. Tämä ruumis. And the same times when Bonke was preaching about Lazarus. Bonke hän julisti siellä Lazaruksesta. And the same times when they bring the body, but if there was under, and the all people was praying. Bonke siis julisti lavalla Lazaruksen ylösnousemuksesta, mutta tämä pastorin ruumis vietiin sinne lavan alle ja siellä rukoiltiin tämän jo balsamoidun ruumiin puolesta. And then from the communication of the preaching of Bonke and the prayer that pastor come back in life. Esirukous ja Bonken sanat, Lazarus nousee ylös, ne tulivat yhteen ja tämä mies nousi, siis heräsi henki. Amen. Let's pray in the name of Jesus. Father God, taivaallinen isämme, we thank you. Me kiitämme sinua. We celebrate the Jesus and resurrection and life. Me juhlimme Herran Jeesuksen Kristuksen ylösnousemusta. And that we thank and we believe. Me uskomme siihen. And that is the truth, and it will be forever the truth. Se on totuus ja se tulee aina olemaan totuus. Because your word is always true. Koska sinun sanasi on totuus. Thank you, Jesus, for everything what you are doing in our life. Kiitos Herra kaikesta, mitä teet meidän jokaisen elämässä. Always when we miss peace, you are giving us peace. Rakkaat, aina kun meiltä puuttuu rauhaa, me kiitämme Jeesus siitä, että sinä annat meille rauhan. Always when we are sick, you are healing us. Me kiitämme sinun parantavasta voimastasi. Aina jos meillä on sairautta tai jotain rahinaisuutta, niin sinä parannat. Always you are with us and doing good for our life. Sinä yksin teet aina hyvää meille ja olet hyvä. That's why we say thank you. Me haluamme kiittää sinua. Let your name be glorified. Olkoon sinun nimesi kunnioitettu. Let your reign come always in our life. Olkoon sinun hallintavaltasi aina meidän elämämme yllä.
That's why Bible says in the name of Jesus. Siksi Raamattu sanoo Jeesuksen Kristuksen nimessä. Every knee must be bowed. Jokaisen polven tulee notkistua. Every tongue must confess. Jokaisen kielen tulee tunnustaa. Jesus. Jeesus is the Lord. On Herra. Thank you, Jesus. Kiitos Herra we Jeesus. Confess you are our Lord. Me tunnustamme sinut Herraksemme. Because life is you. Life is you. And the light is you. Sinä olet valkeus ja sinä olet elämä. Thank you, Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Let your name be blessed. Olkoon sinun nimesi siunattu. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Halleluja.